katsellaan sitä part number 2 Mega Drive-settiä. Edellinen settihan loppui Sonic 1, mikäli oikein muistan. Se oli perjantaina ja nyt on sunnunta. Niin jatkamme siitä sitten selvästikin Sonic the Hedgehog 2. Luonnollisesti tai luonnottomasti. Sitä samaa Sonicia kuin ensimmäinenkin. Ehkä vähän siistimät nuo Special Starget. Ja tässä on myös mukana Tails Kettu. Hienoa tasoloikkapeliä varmasti moni tietää. Sitten Sonic 3D Flicky's Island. Tää on vähän erilainen Sonic. Tää on tämmönen niinku vähän samasta kuvakulmasta kuin Landstalker, jos on tuttu. Mä en tiedä oikein mikä tuota kuvakulmaa nyt sitten tai systeemiä niin kauheasti kutsutaan, mutta tuommoista kolmiulotteinen. Tää on tosiaan vähän erilainen Sonic, mutta ja eikä ole kauhean pidetty henkilökohtaisesti. Kyllä ihan pelattava tasoloikka tuokin. Vähän tietysti surkempi kuin nuo kaksiulotteiset side-scrollaavat Sonicit, mutta kyllä se on ihan pelattava, mukava Sonic tuokin. Sitten aivan käsittämättömän kamalassa kunnossa oleva, miten voisin saada Mega Drive-pelejä tämmöiseen kuosiin. En pysty käsittämään asioita, mutta tämä nyt oli puoli ilmanen peli. Mulla tästä loose oli, mä ostin tämän sitten boxedina. Tiny Toons, Busters, Hidden Treasure. Tää on ihan loistava tasoloikka myös kyllä. Kannattaa tyypata, ei kauhean vaikean oloinen. En tiedä kyllä miten tosiaan jotkut ihmiset voivat pitää koteloita tuossa kuosissa, että ne tarvii teippailla kiinni sun muuta, mutta täytyy joskus ehkä päivittää tuo semmoiseen boxediin tai siviin, missä on vähän paremmat. Seuraavaksi Second Samurai. Peli, josta mulla ei ole hölkäsen pöläystäkään tietoa, minkälainen tää on tai yhtään mitään. Tää tuli tuossa Mega Drive-paketin mukana kanssa. Ainoastaan sen verran, mitä takakuvista on katsonut, niin tiedän tästä ja lukenut. Mutta kai tääkin peli on, jonka joskus voi pistää koneeseen ja kokeilla. Ei mitään todellakaan hajua. Sitten Tailspin. Ostin tämän, koska SEV, Nintendo Entertainment Systemin Tailspin on mahtipeli, ja tästä katsoin muutamat hassut tuuba-videot. En ole tätäkään itse koneeseen vielä lyönyt, mutta näytti semmoiselta ihan suhteellisen mukavalta tasoloikkapeliltä. Ei varmastikaan mitään parhaimmasta päästä olevaa. Kauheasti tästäkään en ole kehuja kuullut, mutta näytti ihan okolta. Tässä sai mun mielestä mennä Baluulla tai sitten tuolla toisella kaverilla. On lentokenttiä ja sitten on tuollaisia kenttiä, missä mennään ihan tuolla haamolla, kun NES-versiossahan vain mentiin sillä lentokoneella joka kentässä. Sitten jälleen tasoloikan parissa pyöritään toistuuri. Tän osti jonkun paketin mukana. Eli että varmasti ihan mukiin menevä tasoloikka tämäkin. En oo kans tyypannut. Odottelee parempia aikoja. Kun saamme sellaista aikaa, että isketään Toy Story -koneeseen. Ja sitten vieläkin mennään tasoloikan parissa. Dynamite Heady. Yksi upeimmista tasoloikista. Tää on todella törkysen siisti tasoloikka. Tää on hienot erikoiset. Tuon hahmon päätä saa vaihdella. Se löydätti kentistä tai oliko se niin? No mun mielestä se oli niin, että kentistä löysi niitä erinäköisiä päitä. Tai sitten kenttien välillä sai valita muutamista eri päistä, mitä tuolle sai vaihdella. Tää on
hyvän näköinen peli ja muutenkin todella, todella hieno tasoloikka, jota kannattaa kokeilla, jos tasoloikista tykkää. Sitten tämmönen nostalgian takia ostettu peli kuin Super Hydlide. Tää peli oli sadistisen vaikea silloin, kun tätä pelas mukulana. Ja mä kokeilin tätä ostettua niin tämän uudelleen. Tää on törkysen halpa peli. Kokeilin tätä ja kuulin ensimmäiseen viholliseen. Lähdin kaupungista pihalle. Mutta varmasti tuun tyyppaamaan vielä useampaan otteeseen ja yritän päästä pidemmälle tässä. Joskus mukulana mentiin vähän pidemmällekin. Sen hyvyydestä ja huonoudesta en oikeastaan osaa sanoa sen suuremmin muksusta. Mielikuvana on vaan se, että se on sadistisen vaikea ja sen takia ei varmaan ollut ihan kovat arvosanat, mutta tää voi olla ihan mukiin menevä peli kuitenkin, jos tästä nykypäivänä, kun englantia osaa vähän paremmin ja ymmärtää asioita muutenkin, niin varmasti saattaa saada tuosta pelistä enemmän irti. Graafisesti se ei ole mitään herkkua, eikä kyllä varmaan musiikillisestikaan, mutta annetaan sille kyllä joku päivä vielä mahdollisuus. Ja jälleen kerran tasoloikan pariin. Alicia Dragoon. Tää on hieno, hieno tasoloikka, missä mennään ilmeisestikin Alicialla. Ja se saa erinäköisiä skillejä. Vai oliko se niin, että siinä oli erilaisia dragoneita, millä mentiin? Vai saiko tuo Alicia sitten kaiken sortin juttuja ja erikoistaitoja tuossa matkan varrella? Siitä on todella pitkä aika, kun tätä on pelannut. Mutta todella hyvä tasoloikkapeli. Suosittelen tätäkin. Kyllä tää on hieno peli. Vaikka muistot ovat kaukaisuudesta. Sitten erikoinen Pugsy. Pugsy on tuollainen jännännäköinen hebo, jolla olikos tällä nyt avaruusalus vai mikä ihme vehjevekotin tällä oli mennyt paskaksi ja hän lähtee niitä keräilemään tuolta maailmasta. Tää on tasoloikka puzzle. Tässä on joka kenttä ihan täyttä puzzlea, mutta se on kuitenkin tuommoista side-scrolling tasoloikkailua. Ja todella hienon näköinen graafisesti ja todella jännät bossit. Jokaisessa on erilaiset taktiikat, että on sen vähän niin kuin joutuu miettimään, miten tiputtaa nuo bossit alas. Ei varmasti mitään järjettömiä aivoriihiä tarvitse käyttää. Kuitenkin suunnattu varmaan vähän nuoremmille, mutta tässä on ihan mukavasti tekemistä. Ja hieno puzzle-peli. Puzzle-tasoloikka, se on semmoinen genre, mitä ei varmaan ihan kauheasti. No on sitä varmaan nykyään. Taitaa olla Trinekin semmoinen, en tiedä. Whatever. Hyvä peli, kokeilkaa sitäkin. Ja sitten Lightoo Crusade. Siinäkin on hieno seikkailupeliksi. Mä tätä ehkä ennemmin sanoisin kuin RPGksi. Ylä 15 kuvattu. Tuommoista mennään dungeonia alaspäin ja alaspäin ja alaspäin ja vielä kerran alaspäin. Kunnes ollaan niin alhaalla, että tulee suuri demoni, joka täytyy nirhata. Ja sen jälkeen peli on läpäisty. Tää on todella hieno peli. Tää on aika loppupuolta Megadriven elinkaarta. Koko pelin viimeinen bossi on läppähelppo. Kaikki muut bossit varmaan pelissä on paljon vaikeampia. Mutta that does not tee pelistä surkeutta. Tää on kokeilemisen arvoinen sekin. Landstalkerille se ei vedä vertoja missään tapauksessa, mutta kuitenkin hyvä. Ja taas tasoloikan pari. Näitä Megadrivella tuppaa kyllä olemaan aika hyviä. Jurassic Park. Yköinen
saat valita, tää on sivulta päin kuvattua tasohyppelyä, missä saa valita, oletko joko Grant vaiko Raptori. Molemmilla on oma tuo juonen kaarensa tässä, kuinka ne sieltä karkasivat saarelta. Tai Raptorin tarina taisi olla jotain, se jahtaisi Granttia. Ja molemmilla pelityyli on täysin erilainen. Se on ihan kiva. Kiva tota, vähän kankeahkot liikehdinnät ehkä hahmoilla se totuttuaan siihen kontrolleihin ja siihen, kuinka vähän kankeen tyylisesti ne ehkä liikkuu ne tyypit, niin kyllä sekin on ihan pelattavan oloinen peli. Ja se on keskiverto vaikea. Ja sitten yksi übersiisti tasoloikka, Donald Duck Quackshot. Tää on yksi niistä peleistä taas, mitä vaan voi niin kuin nykästä koneen sisään ja alkaa paukuttaa sillä lailla, että pelaanpa jotain helppoa nopeeta. Kyllähän tässä nyt menee vähän muutama tunti, kun tämän läpi asti pääsee, mutta helppo tämä on perkele, että ei tässä oikeastaan ole kuin kaksi semmoista pikkusen vaikeampaa kohtaa, missä saattaa ottaa muutama hiti ja ehkä henkikin lähtee. Mutta todella, todella helppo peli. Mutta todella hieno, hieno peli. Tässä Aku Vankkanen menee erinäisissä paikoissa ja kerää erinäisiä itemeitä, millä sitten pääsee eteenpäin erinäisissä paikoissa. No hyvän näköinen, hyvät musat ja kaikkea. Hyvä tasoloikka, kokeilkaapahan sitäkin. Ja sitten kaksinpeli goodnessia, Micro Machines, ihan ygöinen. Tää on co-opina ihan törkysen hauskaa pelattavaa. Yksin pelillä on ihan ok meininkiä, mutta kyllä tää niinku ihan selkeästi parhaan ilon tästä pelistä saa irti kavereiden kanssa co-opina. Tästä on monta jatko-osaa. Hyviä pielejä kaikki. Ja sitten jatkossa tuossa edellisessä setissä ilmenneelle Tassille. Tämä on taas Escape from Mars, joka vie alkuperäisen Tassin kyllä miljardi kertaa. Tässä on paljon monipuolisemmat paikat. Tässä mennään ihan sikana erilaisissa maailmoissa verrattuna tuohon ensimmäiseen. Musiikkimaailmaa on parannettu, äänimaailmaa muutenkin parannettu, ei kauheasti, mutta sen verran, että riittää. Ja, mutta maailmat on parannettu sitten miljardi kertaa. On niin erinäköistä ja erikokoista ja Tassilla on uusia liikkeitä ja ei ole niin vaikea kuin ensimmäinen osa tätä sarjaa. Jos jompikumpi tarvitsee hommata, niin hommakaa ihmeessä tää. Nää on aika edullisia molemmat. Tää on tosi siisti Tasmanian tuholaispeli. Sitten tämmönen, mikä meikäläistä ei kiinnosta, Hölkäsen pölyjäystä. Mikäs tämä nyt oikein onkaan? Joe Montana 2 Sports Talk Ford Ball tuli kans tuon Megadrive-setin mukana. Saapi olla siinä. Miksi tätä eteenpäinkään myymään? Tästä varmaan euroa kahteen enempää saa, niin pysyköön tuolla hyllyssä. Kai tätä joskus ehkä mahdollisuuksia lomassa saattaisi tyypata kaksin pelillä yhden matsin tai jotain, mutta ei kyllä muuten kiinnosta Hölkäsen pöläystä. Ja taas tasoloikan parin The Flintstones. Tästä en tiedä kans juurikaan mitään. Tää tuli kans tuon Megadrive-paketin mukana. Takakannesta kahdottuna näyttää ihan mukavalta tasohyppelypeliltä. Mitään hajua tosiaan ei pelistä sen suuremmin ole. Mutta kyllähän tuota varmasti joskus pelaillaan. Sitten Cool Spot. Se on aika cool kaveri. Se ottaa lunkisti. Tää on kans kivahko tasoloikka peli. Jota en oo koskaan läpäissyt. Pelannu on kylläkin muksuna viimeksi.
Elikkä vuosia sitten. Tää on graafisesti aika hyvän näköinen ollut aikoinaan, kun tää peli on ilmestynyt. Jotenkin tää taisi liittyä johonkin limmonaatiin, tämä Hebo, jos oikein muistan. Ja sitten on Story of Thor. Tää on järjettömän hyvä seikkailupeli. Thori jostain syystä lähti etsimään jotain, onko ne nyt sitten henkiä. Ilmeisesti ne oli henkiä, juu, oli Ifrit ja sun muita liekkihenkiä ja tuulihenkiä ja ilmeisesti maan henkiä ja oliko veden henkeä ja todella, todella hieno ja mahtava tämmönen seikkailupeli. Ihan tyyliltänsä Zelda-mainen ylhäältä päin kuvattu. Tapa kaikki. On putsleja noissa dunkuissa ja graafisesti loistava ja muutenkin aivan loistava. Huibu. Seikkailupeli, kokeilkaa. Viimeisenä meikäläisen kokoelman helmi Mega Drivelle on jo aikaisemmissakin videoissa nähty Pure Solar. Joku Anti-Grade Architects. Tämä on JRPG, jonka on tehnyt Homebrew-yhteisö Watermelon Games. Tää on meikäläisen versio on reprintti. Tää ei ole ensimmäinen painos. Mutta heti kun huomasin, että tätä oli uudelleen saatavilla, mä tilasin näitä kaksin kappaleen itselleni ja ystävälleni XP:lle. Hintaa tällä oli mun mielestä semmoisen vähän päälle $60 tuli posteineen hintaa per kartti. Tää on graafisesti aivan loistavaa, kun miettii Mega Driven muita pelejä. Musiikillisesti tää olisi Mega Driven parasta, jos tässä olisi se ensimmäinen versio, minkä mukana tuli Sega Mega CD-levy. Sä pystyt flyttaan tän niin, että sä pelaat tällä kartilla, mutta musiikit tulee sieltä Mega CD-levyltä. Olen YouTubesta kuunnellut niitä Mega CD-versioita niistä biiseistä, kun on tätä pelannut, niin ne olis aivan järjettömästi parempia kuin nämä, mitkä tulee nyt sitten täältä kartilta, mutta ne kartiltakin kuullut biisit on hyviä. Ei parasta, mitä Mega Drivella on kuultu, mutta sillä levyllä olevat biisit oli kyllä hienoa kuunneltavaa. Siinä oli meikäläisen Mega Drive-seti. 7 peliä on postissa tulossa lisää, mutta niistä näemme sitten lokakuun lopulla tuossa uudet hankinnat videossa. Kiitoksia seurasta ja ensi kertaa.